Jeps, moro. Tessi on edennyt tähän vaiheeseen. Purettu. Täältä on konepellit, jäähyttäjät, sun muuta. Veks kaput. Venttiilikoppakin auki. Siellä nyt. Otin sen tuossa mielenkiinnon vuoksi auki ja hiukan kokeilin mitä tuo. Venttiilivälykset on tässä kohtaa muutamissa, mistä nyt pääsi koittaa. En ole tuota pyöritellyt. On tämmöis pikkainen nyspäämispurkaminen. En tiedä. Tää imutsarja on sisältä. Pikkasen musta. Että taitaa toi turpo hiukan huohottaa ööliä läpi. Kun saa kyllä mitään rätti, jotta hän tehtäne. Vähän isompi pois. Tuossa nyt olisi seuraavaksi. Moniurahina veksiä. Ropelin veksiä. Laturin veks. Imusarjankin mä otan tässä kohtaa irti. Täällä on muuten. Tää imusarja. Tähän kohtaan tulee toi. Polttoaine suoratin. Jalka. Siinä on myöskin toi kaasuvaiherin rauta. Täältä on aikaisemmin remontin paskottu pultti katki ja koitin ihan selkeästi porata sitä lievän epäonnistuneesti. Kun on tolleen noin reunalta reikä, niin mä en edes yritä itse porata. Mä tuon imusarin tosta irrotan, niin mä vien sen tonne kaverille vmstart.fi, saa vetää sieltä, pistää sen jyrsin pöytään kiinni ja jyrsimen kanssa kalvaa toi katkenut pultti sieltä hittoon. Ei mukana tommosten kanssa ole tappelemaan, kun siellä on jo tarpeeksi paskottu aikaisemmin, niin jos tuossa rupeaa käsiporaa poraamaan tai jollain, niin ei tuu mitään, ei sitten niin mitään. Mitäpä muuta mun tässä nyt piti sitten höpäjätä. Pakosarja turpo paletin mä otin täältä irti. Niin kuin tossa näkyy, toi hiukan varjos toi taimainen tuolla. Mutta. Tää on niinku pikkasen kostee tää ykkösen, kakkosen tiivistepinta on öölinen, kolmannenkin vähän hikinen, nelonen, vitonen on niinku ihan kuivii, mutta tuolla kutosessa tuolla on sit taas pakokanava hiukan sille yleiskostee. Jos tähän on joskus tehty koneremontti, oliko se nyt täällä ykkösen näkyy tuonne pieni öljynoro, että ohjurista tulisi öljyä. Kakkosessa on ihan hyvä märkä öljynoro tänne ihan ulkoreunaan asti. Kolmonen, nelonen, vitonen oli kuin silleen kuivat, mutta kutosen pakokanava on silleen niinku yleisnahe. Ei se märkää, mutta ihan erinäköinen mitä tää esimerkiksi nelonen, vitonen on. Tai täällä ykkönen. Toi kutonen on koko kanava. Vähän niinku semmonen kostia. Joo, tässä seuraavaksi sitten vähän nykästetään. Tosiaan tää
ottaa tuon plektin tuosta irti, että saa tuon, pitää tuon vesipumppu tuosta irrottaa. Ja laturi ottaa pois. Kun tuo laturin korvake, toi on imusarjaa. Laturi ottaa pois, että mä saan tuon imusarjan tosta irti. Tätä vedenerotisakkakuppi kanssit irti ennen kuin isommin purkaa sitten. Saas nähdä juu, mitä tässä sitten vielä löytyy oikein. Oikein. Toi sitten voi olla, että tähän tarvitaan ehkä uusi pakosarja. Tää on täältä haaron välistä hiukan tolleen. Öljy kostunut. Rupesinpa sitä siis kattomaan sen, jälkeen mä nyt oon lattia ottanut. Täällä on pikku rako. Se rako tulee täällä laippaa myöten. Noin. Saisiko sen tosta kiepautettu toiselle tänne päätään? Perkele. Jalkineen kärkikön alle. Täällä kannen puolella. Se tulee tonne saakka se puree. Vai tuleeko se jopa tuon saakka? Käytännössä tämä pakosarja on katki. Tästä näin. Jollei se ihan tonne saakka tule tonne, mutta tohon laipan alle asti tulee toi halkeama, ratkeama. Ja tosiaan tällä puolella. Sen ehkä tässä. No ehkä se näkyy tuossa. On tuon laippaa myöten katki. Katki tämä pakosarja. Niin. Mitä ilmeisemmin siihen pitää pakosarja hommata. Toi on aika hapero jo tosta, kun se. Jos se on tuosta keskeltä katki, niin heikentää sitä koko rakennetta. Ja sitten kun siinä on pakosarja päällä toi turpo, änkkäri siinä vielä tukeutuu pakosarjaan, niin ei välttämättä ihan hyvä. Joo. Timu jotain muutamia sanoo. En mä nyt muista. Mut mä nyt jatkan tosta seuraavaksi purkamaan toi ropel irti ja laturi ja moniurahiinan noit pois ja imusarjaveksi ja otan noit suuttimetkin tuolta ylös sitten jo valmiiksi tässä kohtaa. Tässä voi tulla kyllä tässä pehkeessä vielä monen näköistä pikku ylläri juttua vastaan eteen. Semmosta. En nyt vielä niihin mene sen paremmin, mutta katsotaan. Ja kunnos toi damperikin hiinapyörä on, että voi tulla vähän jotain. Katsotaan nyt. Ja mitä sit löytyy tosta noin, kun toi kanne saa auki.
mä teen pikku testinkin kyllä. Ennen kuin mä sitä kantaa kokonaan irti otan. Mut siitä sitten aikanaan taas, kun jatketaan. Mut joo, on tää pikku savotta. Eiköhän tuo tosta. Eikä tähän kohtaan tän enempää, niin jatketaan palalla. Juh, heips, kiitos, moro.